Tervetuloa kuuntelemaan Auta Armias -keskusteluja Kirkonmäellä podcast-lähetystä. Tänään kanssani on keskustelemassa pastori Ari Mäkelä ja aiheenamme on pappeus. Pohdimme muun muassa sitä, onko pappi edelleenkin Jumalasta seuraava vai voiko pappikin olla inhimillinen ihminen. Hei Ari ja tervetuloa keskustelemaan kanssani. Hei hei Marjo ja kiitoksia kutsusta, että sain tulla tänne ja mielenkiinnolla odotan, että minkälaisia kysymyksiä olet varannut. Minäkin mielenkiinnolla odotan tätä meidän keskustelua. Aloitetaan tällaisella toteamuksella, että maailman eri kirkkokunnissa pappeus ja papin virka ymmärretään vähän eri tavoin. Eli ei ole samanlaista pappeutta kaikissa kirkkokunnissa. Tämä Suomen evankelis-luterilaiselle kirkolle säädetty kirkkolaki määrittelee papin tehtäväksi evankeliumin julistamisen ja sakramenttien jakamisen sekä kirkollisten toimitusten hoitamisen. Ja lisäksi papin tehtäviin kuuluvat myös yksityinen sielunhoito ja yksityinen rippi. Näin lukee siellä kirkkolaissa. Ja sitten ajattelin ottaa esimerkin anglikaanisesta kirkosta, jossa pappeus ymmärretään ikään kuin kaksitasoiseksi. Siellä puhutaan yleisestä pappeudesta ja erityisestä pappeudesta. Ja tämä yleinen pappeus tarkoittaa jokaisen kristityn kasteessa saamaa oikeutta toimia pappina. Eli mä ymmärtäisin tämän tarkoittavan sitä, että kullakin kastetulla ihmisellä on oikeus tai velvollisuus kertoa Jeesuksesta siinä omassa arjessaan. Kun taas sitten tämä erityinen pappeus tarkoittaa sitä roolia, joka toimii seurakunnan johtajana, eli siihen on valittu joku henkilö. Ja mielenkiintoista on se, että tämä erityinen pappeus anglikaanisessa kirkossa jaetaan kolmeen virkaan, eli puhutaan piispoista, papeista ja diakooneista. Ari, miten sä ymmärrät tämän pappeuden, kun se on niin monitasoinen? Äsken puhuin tuosta yleisestä pappeudesta. Ilmeisesti sellaista on meidän luterilaisessakin kirkossa. Ja sitten on tämä erityinen pappeus, jota te viran puolesta hoidatte. Mitä sä niin kun ymmärrät tällä pappeussanalla? Mitä se tuo sulle mieleen? No jos... Se on aika laaja kysymys, niin jos ensin sanon tuohon yleisen pappeuteen, mistä puhut, että anglikaaneilla on sellainen ajatus, niin mä nyt puhun omasta ymmärryksestä, mikä ei aina ole yhtenevä todellisuuden kanssa, mutta mulla on semmoinen käsitys, että kyllä me myönnetään luterilaisessa kirkossa, että on olemassa tämmöinen yleinen pappeus, joka perustuu siihen, vaikka nyt Pietarin kirjassa on sanotaan tämä, että me kuulutaan semmoisen kuninkaalliseen papistoon. Mm. Ja sitä kautta se ajatus on, että meillä on velvollisuus myös, niin mä ajattelen, niin kuin Jeesuksen lähetyskäskykin, että menkää tehkää ja opettakaa ja kastakaa ja näin, että meidän tehtävä, jokaisen uskovan tehtävä on julistaa evankeliumia, kertoa Jeesuksesta ihmisille. Joo. Se on mun käsitys yleisestä pappeudesta. Mutta sitten sä kysyit varmaan... No sitten mä kysyin jatkokysymyksen tästä varsinaisesta pappeudesta, eli tästä tavallaan niin kuin virkapappeuden hoitamisesta. Joo. Et mitä se pappeus on niin kuin nykyään? Se oli Augsburgin tunnustuksessa, siinä siis... Tunnustuskirjat, mitä pidetään meillä semmoisena ohjeena luterilaisessa kirkossa, niin kun siellä sanotaan se, että kukaan ei saa julkisesti hoitaa sakramentteja ilman asianmukaista kutsumista. Mm. Sitten ajatus on, että pitää olla, että tämä organisaatio, tämä kirkko kutsuu jonkun hoitamaan sitä virkaa. Ja siihen kuuluu ehtoollinen ja kaste siihen viranhoitoon. Tässä on ajateltu, että varmaan... yleisen järjestyksen ja mikä sinne sitten on ajatuksena, mutta on erikseen kutsuttuna sitten tämmöiset viranhoitajat. Mm. Ja se on varmaan
Mä luulen, että semmoinen järjestelmä on ollut koko sen ajan, kun on kristillinen kirkko ollut olemassa. Et ehkä se on nähty hyväksi, että on joku, joka kantaa ensinnäkin vastuun siitä, että näitä tehtäviä hoidetaan. Et olisihan siinä ongelmakin, jos ei se ole kenenkään vastuulla. Joo, totta. Et kyllä siinä on se hyvä puoli. Mutta kyllä tietysti jotain kysymyksiäkin herättää. Minkälaisia kysymyksiä? Avaa vähän. No, se oli oikeastaan, mä oon kyllä joskus aikaisemminkin on kyllä lukenut läpi meidän tunnustuskirjat ja näin, mutta niihin perehdyin uudestaan nyt, kun oli semmoinen tilanne, että käytiin oikeutta erään papin kohdalla. Mm. Ja se liittyi juuri tällaiseen, että erityisen pappisvirkaan ja sitten mitä on yleinen pappeus. Ja, niin mä siellä sitten törmäsin tämmöiseen tekstiin, joka on käsittääkseni Augsburgin tunnustuksesta. Ja siinä sanotaan näin, että jotta saisimme tämän uskon, on asetettu evankeliumin opettamisen ja sakramenttien jakamisen virka. Ja siellä nyt olisi tämä papin virka sitten. Joo. Ja sitten se jatkuu näin, että sana ja sakramentteja välineinä käyttäen lahjoitetaan pyhä henki, joka niissä, jotka kuulevat evankeliumin, vaikuttaa uskon, missä ja milloin Jumala hyväksi näkee. Mä sitä mietin tuohon liittyen, että ehkä tässä ei ihan suoraan niin sanota, mutta jotenkin tuli semmoinen, mä ymmärsin tämän näin, että mä oon pappi, niin mulla on oikeus julistaa sanaa ja sakramentteja. Toimittaa. Ja ne olisi jonkinlaisena välineenä siihen, että ihmiselle lahjoitetaan pyhä henki. Niin, mm-hmm. niin mä rupesin sitä miettimään, että onko pappi sitten välimies. Niin. Koska silloin se mun mielestä viittaisi enemmän tämmöiseen vanhan liiton pappeuteen. Aivan. Ja se sitten herättää lisää kysymyksiä, että mihin se perustuisi. Et mä ymmärrän sen, että on täytyy olla jonkinlainen järjestys ja joku kantaa vastuun tietystä asioista, mutta se, että jos sen ajatuksen myötä tulee tämmöinen välimiesajattelu, että mulla on viran puolesta jotenkin pelastuksen avaimet kädessä, että et jos mä en julista sanaa ja jaa sakramentteja, niin sitten ihmiset jäis vaille pelastavaa uskoa ja pyhää henkeä, niin se tuntuu todella oudolta, mutta ehkä tässä ei niin sanota. Niin. Toivon mukaan niin. Tässä ei sanota aivan. Niin, koska sitten mä rupesin miettimään näitä niin kuin välimieskysymystä. Ja vanhassa liitossa papin tehtävä oli hoitaa se syntien sovitus kerran vuodessa, mennä sinne väliverhon tai kaikkein pyhimpään. Se ei kukaan muu saanut mennä edes käsittääkseni. Nyt sitten, että mitä tapahtui silloin, kun Jeesus ristiinnaulittiin, mihin perustuu tämä koko meidän kristillinen liike, niin kuin se sanotaan hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi, että temppelin väliverho repesi kahtia ylhäältä alas asti. Mm. Ja sitä väliverhoa ei enää ole, joka aivan. Erottaa niin kuin kaikkein pyhimmän. Ja että siihen perusteen, hebrealaiskirja on tosi hyvä siitä, hyvin selkeästi siinä kerrotaan, että miten vanha liitto oli ja miten nyt kuka on uuden liiton välimies, että se on Jeesus. Totta. Ja sitä kautta mä ajattelen, että se semmoinen ajatus pappeudesta, mikä oli vanhassa liitossa, että se ei olisi enää voimassa aivan. Tässä liitossa. Ei ole enää välimiestä Jumalan ja ihmisen välillä muuta kuin Jeesus itse. Joo. Ymmärrätkö sä papin viran tavallaan niin kuin, Jumalan työtoveruudeksi? Että siinä ollaan vaan kylvämässä niitä siemeniä ja odotetaan kasvua Jumalalta. Joo. Mm. Siis kyllä joo. Jos Jeesus itse sanoo, että hän on ystävä. Aivan. Ja sitten sanotaan sanassa, että Jeesus on meidän veli. Aivan. Mun sama isä Jeesuksen kanssa, taivaan isä. Joo. Niin vähintään työtoveruutta, ehkä vielä enemmänkin. Niin, ehkä vielä enemmänkin. Että kaikki perustuu Jumalan armoon. Joo, siihenhän se perustuu. Niin. Joo. Et sinänsä helppoa duunia. Kaikki perustuu siihen, että mitä Jeesus on tehnyt ristillä. Ja, joo, kyllä. Ja sitten sanotaan, että sä voit rohkeasti tulla Jumala eteen. Mm-hmm. Et koska Jeesuksen veri on se, mikä on sovittanut kaiken. Täsmälleen näin.
Mä pikkusen veisin tätä vielä siihen suuntaan, kun viittasit tuossa tähän, että papin virasta voidaan myös erottaa, vaikka määräaikaisesti tai vaikka kokonaankin. Mutta mitä mieltä sä oot siitä, että onko pappeus niin aina tämmöinen hengellinen kutsumus, vai voiko se olla pelkästään niin kuin, että valitsenpa tästä nyt papin ammatin ja teen sitä sitten loppuelämäni? Niin. Mä sitä miettinyt kyllä, että kuka näihin hommiin lähtisi ilman hengellistä kutsumusta. Mutta sitten toisaalta niin on kyllä tässä matkan varrella tutustunut pappeihin, jotka on sitten avannut vähän sitä, että miksi on lähtenyt papiksi. Sitten siellä on ollut motiivina semmoinen humaani ajatus, että haluaa edistää tasa-arvoa ja ihmisoikeuksia ja puuttua epäkohtiin yhteiskunnassa. Että he on nähnyt sen väylän sitten tässä niin kuin kirkon viran kautta. Että kyllä siellä varmaan on erilaisia kutsumuksia. Ja näkeehän se nyt siitäkin, että meillä on aika monenlaista mielipidettä niin kirkon sisällä. Joo. Totta. Että ei tarvitse katsoa kuin vaikka kirkolliskokouksen keskusteluja, niin kyllä me nähdään, että siellä on erilaista näkemystä siitä, että mikä meidän tehtävä on ja mihin se perustuu. Totta. Ja niin se oli, mä muistan Pietarin kirjassakin, kun siinä puhutaan siitä kuninkaallisesta papistosta, mihin me kaikki kuuluttaisiin sen kautta, että me uskotaan Herran Jeesukseen ja totellaan ja noudatetaan hänen sanaansa. Et ne on tietysti rajattukin aika lailla se, että kuka kuuluu siihen niin sanottuun yleiseen pappeuteen. Siinä on aika tiukat reunaehdot. Mut mitä sä ajattelet niinku siitä, että pystyykö papin tehtävää edes toteuttamaan, niinku, kantaako se sellainen yhteiskunnallinen näkemys? Et jos se puuttuu se oma henkilökohtainen usko tai vakaumus tai se, että se työn tekeminen perustuu siihen, että haluan kertoa Jeesuksesta ihmisille. Miten, kantaako se ilman tätä uskoa tämä työ? Pystyykö sitä tekemään? Jaksaako sitä tehdä? Varmaan jollakin tavalla, mutta nyt mä näen ehkä suurimmaksi ongelmaksi sen, että kun tulee yhteiskunnan puolelta ja varmaan ihan läheisten ihmisten puolelta voi tulla kova painetta siihen, että hei, teidän pitää muuttaa nyt vähän ajattelutapaa siellä kirkossa, uudistua. Joo. Ja tämmöistä paljon esitetään, niin varmaan siinä kohtaa, että jos ei ole uskoa eikä luottamusta siihen, että Jumalan sana on totuus, niin mä luulen, että ei siinä oikein ole enää työkaluja sit vastustaakaan tätä ulkoapäin tulevaa painetta. Ja sitten helpolla nähdään, että meillä on keino, että millä me saadaan tämä ristiriita jotenkin ratkaistua, niin muutetaan meidän ajattelua Jumalasta ja Jumalan ilmoituksesta. Ja että sillä tavalla me saataisiin sitten jotenkin sopu kirkon ja maailman välille. Mutta mä luulen, että se kyllä on esimerkkejä, jos me voidaan nähdä, että se ei toimi niin. Eli onko se niin, että ihminen voi muokata Jumalaa sillä tavalla mieleisekseen ja lukea Raamattuakin kohta sieltä toinen täältä, joka sopii siihen hänen omaan ajatusmaailmaansa suhteessa tähän ulkopuolelta tuleviin paineisiin ja tähän paljon puhuttuun kirkon uudistumiseen? Joo, totta kai. Jokainen voi valita, mitä sieltä lukee. Ja voi jättää pois sen, mitä ei halua lukea. Mutta sitten se ongelma on siinä, että silloin ihminen rakentaa epäjumalan itselleen. Aivan. Silloin elävä Jumala voi tulla tuntemaan ainoastaan Jumalan sanan kautta. Kyllä. Ei ole mitään muuta tietä. Ja nyt sitten, jos sieltä poimitaan jotain tiettyjä kohtia ja sen mukaan rakennetaan Jumalan kuva. Puhutaan vaikka niin kuin aika tavallista, että minun Jumalani ei tee sitä, minun Jumalani tekee tätä. Niin, et silloin on rakennettu semmoinen oma Jumala. Ja varmaan se suurin ongelma on siinä, että kun Jeesus itse sanoi, että ainoastaan vapaus löytyy siinä, että me tullaan tuntemaan totuus. Ei ole mitään muut keinoa. Sitten Jeesus jatkaa, että Jumalan sana on totuus. Aivan. Niin on mahdollista.
lukea ihan mitä haluaa ja rakentaa omanlaisia jumalakuvia ja kertoa omia mielipiteitä. Ja se on täysin mahdollista ja sitä on todella paljon tänä päivänä. Mm, totta. Mutta ainoastaan kestävä tie elämään ja niin Jumalan siunauksiin on sitä kautta, että me opitaan tuntemaan totuus. Mm, se on totta. Tämä on totta. Tämä on totta, niin kuin sanoin. Kyllä mä itse ajattelen sillä tavalla, että kyllä seurakunnan työntekijä olihan sitten missä tehtävässä tahansa. Itse teen diakoniatyötä, niin kyllä se vaatii sen oman henkilökohtaisen uskon. Diakoniatyökin on sellaista, että ei sitä jaksa, ei sitä pysty eikä kykene tekemään, ellei ole sitä omaa henkilökohtaista uskoa ja suhdetta, kiinteätä suhdetta Jumalaan näissä asioissa. On, ja sitten niin kuin justiin tähän jumalasuhteeseen liittyen, että joskus, jos, niin kuin jokainen varmaan väsyy työssään joskus. Niin tekee. Niin sitten, mulle ainakin, että jos mä mietin sitä, että mitä mä oon saanut anteeksi itse, että mistä asiasta Jeesus on armahtanut mut, niin jotenkin se tuo perspektiivin siihen, että paljonko mulla on varaa kenestäkään ajatella yhtään mitään pahaa. Aivan. Et aina pyrkiä etsimään niin kuin toisen parasta ja jotenkin se itsekkyys ja tämmöinen, mikä on siis ihan normaali. Mä sanon, että siinä ei ole mitään epänormaalia. Se on täysin inhimillistä, hyvin inhimillistä, että me väsytään ja kun asiat ei mene niin kuin me halutaan. Mutta sitten jotenkin miettii, sitä, että okei, mitä Jeesus on antanut mulle anteeksi ihan ilman perusteita. Niin kyllä se palauttaa mun mielestä semmoisen terveen näkökulman asioihin silloin. Olet kyllä oikeassa tässäkin asiassa. Ja antaa varmaan voimaa mun mielestä ja jaksamista nimenomaan siihen, että ei lähde kantaan turhia katkeruuksia tai tämmöisiä, jotka sit syö ihmistä sisältä itse. Nimenomaan, juuri näin. Kyllä. Hienoa. Tässä kohtaa vaihdetaan vähän näkökulmaa tähän pappeuteen ja lähdetään miettimään vähän sitä, että miten papit ja muutkin kirkon työntekijät voivat elää tätä omaa yksityiselämää, koska me olemme kuitenkin niitä inhimillisiä ihmisiä ja meillä on se oma elämä sen työelämän lisäksi. Ennen aikaan, siis puhun nyt tosi vanhasta ajasta, niin pappeja pidettiin noiden lääkäreiden ja apteekkarien ja nimismiesten kanssa semmoisena kylän kermana. Kirkkoherran ajateltiin olevan Jumalasta seuraava pyhä olento. Oi niitä aikoja, joo. Ja papin sana oli laki ja pappeja jopa pelättiinkin. No toki papit osasivat myös hyödyntää tätä pelottavaa asemaansa ja tätä ihmisten pelokkuutta, sillä pelkohan on usein sangen hyvä keino hallita ihmistä. Ja mä olen törmännyt semmoisiin vanhoihin tarinoihin vanhoista kirkkoherroista, joiden elämä ei aina ole ollut niin hyveellistä ja siveää kuin sen olisi voinut olettaa olevan. Hauskaa tässä on se, että seurakuntalaiset kyllä tiesivät oman pappinsa puutteet ja kiusaukset, vaikka ne yritettiinkin kyllä huolellisesti salata. Ja tästä huolimatta niin kun oman seurakunnan pappeja kuitenkin kunnioitettiin. Ja nykyään meitä seurakunnan ja kirkon työntekijöitä pidetään edelleen jotenkin semmoisena esimerkillisinä ihmisinä. Ja meidän elämää saatetaan seurata ja arvioida seurakuntalaisten taholta ehkä vähän kriittisemmin kuin muiden ihmisten elämää. Usein ajatellaan, että seurakunnan työntekijöiden on oltava jonkinlaisia roolimalleja ja että meidän on elettävä semmoisten tiettyjen asetettujen oletusten mukaisesti. Ja mä luulen, että varmaankin juuri te papit olette ehkä eniten tämän arvioinnin ja myöskin kritisoinnin kohteina. Ja nyt tulee sitten liuta kysymyksiä, Ari. Oletko valmis? No joo, katsotaan. Hyvä. Mitä sä ajattelet siitä, että mikä on papille sopivaa käytöstä tai elämää siellä omalla vapaa-ajalla, omassa siviilielämässä? Tämä varmaan vähän palautuu siihen kysymykseen, että siihen kutsumukseen. Et
Ja totta kai, jos tekisi näitä hommia, silleen rumasti sanottuna leipäpappina, vaikka että se olisi palkka, minkä takia tekee tätä työtä, niin varmaan siinä olisi haasteita sitten se, että pitäisi olla työrooli ja sitten tämmöinen vapaa-ajalla oleva rooli. Tai olla oma itsensä ehkä vapaa-ajalla ja töissä sitten semmoinen rooli päällä. Aivan. Ja siitä varmaan tulisi semmoinen jännite sitten siihen, että onko oikein käydä nyt sitten vaikka pubissa tai yökerhossa ja näin poispäin. No seuraava kysymys olikin juuri liitty tähän, että siis voiko pappi tai seurakunnan työntekijä niin kuin tehdä avoimesti sellaisia asioita, mitä niin kuin muutkin seurakuntalaiset tekee. Että jos ei nyt mene sinne pubiin tai yökerhoon, mutta et voiko käydä tanssimassa tai voiko käydä hakemassa viiniä sieltä paikallisesta alkoholiliikkeestä. Onko se jotenkin kiellettyä tai rumaa tai jotenkin pahaa? Siis kysytään sitä voiko, niin totta kai voi. Niin. Niin. Täysi vapaus on tehdä tietysti niin kuin kaikilla muillakin ihmisillä. Mutta se mitä mä aluksi sanoin siitä, että jos ei ole, ja tavallaan jos nyt työ minä ja vapaa minä sitten eroaa paljon, niin siitä tulee varmaan semmoinen jännite, että kuinka tässä nyt pitäisi olla. Mutta sitten mä ajattelen näin, että Raamattu puhuu semmoisesta, että meillä on täysi vapaus Jeesuksessa. Että kun Jeesus on saanut vapauttaa, mutta meillä on täysi vapaus. Ei ole enää mitään lakia, mikä siitä olisi mua, koska nyt mä ohjaan uudesti syntyneenä ihmisenä, niin Jumalan pyhä henki ohjaa mua. Ja se tuo sen vapauden. Et siellä, missä on henki, siellä on vapaus. Mutta sitten siellä kyllä sitten käsitellään sitäkin, että ihminen on luonteeltaan vähän semmoinen, että jos sillä annetaan vapautta, niin sitä saattaa joku käyttää väärin ja näin. Ja sitten siellä muistutetaan, että hei, että mistä sä näet, että henki ohjaa? Niin sä näet siitä, että mitä hedelmää sun elämä tuottaa. Et mä ajattelen sillä, että jos siellä Raamatussa puhutaan vähän, että ehkä mystisesti sitä liha ohjaa meitä tai henki. No liha tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että mikä ihminen on. Se psyykkinen ja fyysinen kokonaisuus. Ja sitten henki on se, mikä Jumala antaa. Mitä ei voi sanoa mitään muulla tavalla kuin uudesti syntymällä. Tulla uskoa ja Jumala antaa sulle uuden hengen, pyhän hengen. Ja jos nyt sitten liha ohjaa mua, niin se varmaan ohjaisi mua monella tapaa tekemään semmoista, mikä ei välttämättä ole sopivaa. Ja sitten mä tiedän sen, että kun mä katson elämääni, että nyt mua ohjaa varmaan liha. Mutta sitten jos elämä tuottaa hyvää hedelmää, niin mä voin ajatella, että mua ohjaa Jumalan henki. Ja sitten sillä tavalla, että jos nyt mun työ perustuu siihen, että mä teen Jumalan kanssa töitä, että Jumalan henki ohjaa mua siellä, niin samalla lailla se tapahtuu tietysti vapaa-ajallakin. Ja silloin ei ehkä tarvitse sellaista kysymystä miettiä, että onko nyt sopiva tehdä näin tai näin. Että silleen mä toivoisin, että olisi ideaali tilanne. Mutta varmaan ihminen on monella tapaa hyvin vajavainen, niin voi tulla eteen sellaisia kysymyksiä, että onko tämä nyt sopivaa tehdä näin. Että kehtaisinko mä tehdä näin, jos nyt seurakuntalaiset näkisi mut. Aivan, joo. Ja sillä tavalla. Silloin on tietysti hyvä taas miettiä, että ohjaako mua liha vai henki. Niin. Että miten on tehdä oikein. Aivan totta. Ja se, että miksi, niin siis tämä ongelma on se, että mäkin sanoin äsken, että mulla on täys vapaus. Jeesus on vapauttanut mut kaikesta laista ja lain noudattamisesta näin. Mutta sitten hebrealaiskirjassa on tämmöinen, siellä 12 luku, niin siellä sanotaan näin, että tavoitelkaa rauhaa kaikkien kanssa ja pyrkikää pyhitykseen, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herra. Mäkin olen monesti aikaisemmin ajatellut, että okei, tämä tarkoittaa, että jos mä en pyhity, niin mä en pelastu. Mutta se olisi taas sit ihan täysin ristiriidassa vaikka roomalaiskirjan kanssa, missä sanotaan, että kun te palvelette vanhurskautta, niin sen hedelmänä tulee, sen seurauksena tulee pyhitys. Niin mä ajattelen, että tämä kohta tarkoittaa sitä, että jos mä en pyri pyhityksi, jos mä elän niin kuin, mikä olisi ihan normaalia, vaikka eläisin, että mä kävisin yökerhoissa ja kävisin vähän alkossa ja tekisin sitä sun tätä, mikä on sinänsä aika tavallista, mitä mä sanon, tavallista elämää. Joo. Mitä nyt ei, mä en sinänsä sano, että siinä nyt niin kamalan väärin tehdä, mutta mä ajattelen, että se ei kuulu mun elämään, koska silloin olisi oikeutettua kysyä, että hei, etkö saa Jumalan työtoveri, että etteikö sä näe mitenkään sun elämässä, että niin sähän elät ihan samanlaista elämää kuin kaikki muukin. Ja mä ajattelen, että sitä tämä tarkoittaa, tämä kohta, että
että pyrkikää pyhitykseen. Mm. Et ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Et silloin, koska aika harva ihmiset tänä päivänä lukee Raamattua, ne lukee mua, koska jos mä oon julkisesti Jumalan edusta, ne lukee mua. Mm. Ja sitä kautta ne lukee, että minkälainen Jumala, mitä tarkoittaa olla suhteessa elävään Jumalaan. Mm. Ja sen takia silloin on valtava merkitys, että mitä ne lukee musta. Niin. Ja tietysti se ikävä kyllä, se, jos mun kautta katsoo Jumalan kuva, niin se, että minkälainen Jumala on, niin se ei ehkä ole ihan, aina ihan täydellinen kuva Jumalasta. Mutta tämä pointti, mm-hmm. että kyllä ne ihmiset näkee, että hei, et sun elämässä muuttui jotain, mitä sulle on tapahtunut. Aivan totta. Että okei, että mä tulin uskoon. Ai sen takia, että sä oot muuttunut. Totta kai se puhuttelee ihmisiä. Totta kai, joo, ja, kyllä. Ja siksi mä ajattelen, että sillä on todella merkitystä, miten on ja elää. Mm. Ja siksi mä ajattelen, että joku, että käydään Alkosta hakemaan viiniä, joku ajattelee, että se on ihan viatonta, eihän siinä ole mitään, että jos nyt vaikka ruoankaan juo viiniä tai jotain näin, mutta mä ainakin olen oppinut yli 10 vuotta sitten, että voi elää päihteetöntä elämää. Mm. Että se voi olla jollekin ihan uusi ajatus, mutta voi elää oikeasti ilman päihteitä. Joo, kyllä. Se on joo. Mahdollista. Se on mahdollista elää ilman päihteitä. Ilman minkäänlaisia joo. päihteitä. Joo, siis ongelma on se, että mä en haluaisi nyt tuomita. Joo, mä ymmärrän. Ajattelet, okay, että hän oli käynyt vaikka nyt viime lauantaina Alkossa hakemaan viiniä, niin nyt sitten sit pastori niin, sanoikin, että joo, olet ei. Tuomittu, niin ei. Joo, mä ymmärsin tämän ja olisinkin tehnyt tähän semmoisen täydentävän kysymyksen, tai todennut sen, että mä kuulen kuitenkin sun sanoissa sen, että ihminen voi, jos hän sen haluaa, jos hän kokee sitä jollakin tavalla tarvitsevansa, niin voi myös käydä siellä Alkossa hakemassa sitä viiniä. Joo, jos tarvii. Kunhan se, niin, jos tarvii. Jos tarvii hakea. Ja kun se ei muodostu hänelle niin kuin, pääasiaksi, eikä tietenkään niin kuin ongelmaksi elämässä, koska sitten taas se, että jos se riistäytyy käsistä, niin sittenhän puhutaan jo ihan eri luokan ongelmista. Mutta juuri tämä, että monesti niin kuin ollaan ihmetelty sitä, että kun on nähty pappi Alkossa tai diakoniatyöntekijä Alkossa tai tiedetään, että joku käyttää alkoholia ja myös kirkon piirissä työntekijöillä, niin on ihan vaikeitakin alkoholiongelmia, joihin sitten koitetaan hienovaraisesti niin kuin puuttua. Mutta tämä on nyt näin, että ihmisellä on vapaus valita ja tehdä sen oman valintansa mukaan. Mä mietin kun Raamatussahan puhutaan paljon viinistä ja Jeesuskin muutti veden viiniksi ja kaikkea tämmöistä. Mä nyt muistan, oliko se Raamatussa, mutta olen kuullut tämmöisen sanan, että ilahduttaa sydäntä viinilasillisella. Niin tämä on varmaan semmoinen asia, joka sitten herättää sitä sellaista kysymystä ihan tavan seurakuntalaisissakin, että kun sielläkin puhutaan siitä viinistä ja sitten onko se meiltä kiellettyä, mutta niin kuin sanoit, niin vapaus on valita. Niin ja joo, se on, Jeesuksen aikana juotiin viiniä, mm-hmm. Luther taisi rohkaista ja sun mieli masentunut, että se hyvää seuraa ja ottaa vähän olutta kai, taisi Lutherin kai ohje olla niin ja näin, mutta Lutherkin on ihminen tietysti. Kyllä, vaan. Joo. Ja tota, niin, hän näki sen ratkaisuna alakulosuuteen, mutta mä rohkaisin siihen, että laittaa ylistysmusiikkia soimaan ja on rukouksessa Jumalan kanssa yhteydessä, kyllä. Niin mä ajattelin, että silloin voi ja saa nähdä. Silloin saa nähdä ja kokea ihmeellisiä asioita. Kyllä, se on ihan totta. On toinen vaihtoehto, että ottaa alkoholia ja kokea siitä niin. Vapauttava tunnetta ja jotain muuta päihdettä. Totta. Mut mä suosittelen, että koittaisi ensin. Jotain muuta ensin. Niin, ja nimenomaan mä vielä haluan sen määritellä, että mikä se muu on, että olla Jeesuksen kautta yhteydessä elävään Jumalaan. Kyllä. Ja sitä kautta saada se, mitä kaipaa sisällä. Mm. Älkää juopuko viinistä vaan. Aivan totta. Mm. Juuri näin. Täyttykää hengellä. Hienoa. En tiedä, tuliko tästä kukaan hullua hurskaammaksi tästä meidän keskustelussa tästä aiheesta. Mutta se on vaan sanottu. Niin, ja kukin tehköön nyt omat johtopäätöksensä sitten näistä asioista. Me vähän puhuttiin siitä, että aikaisemmin, että on niin kuin monenlaisia käsityksiä ja odotuksia papeille ja muillekin seurakunnan työntekijöille. Ja kun te käytte tapaamassa, tai kun te näette paljon ihmisiä noissa toimituksissa, on hautajaisia, vihkiäisiä, ristiäisiä,
niin näkyykö siellä, että papeilta niin kuin odotetaan jotain sellaista tietynlaista käyttäytymistä tai tavallaan semmoista tietynlaista niin kuin puhetta? Ja onko se niin kuin sit se sama asia niissä toimituksissa, kun sitten kun sä tapaat sen vaikka sen vihkiparin tuolla S-Marketissa, te tapaatte siellä, niin syntyykö siinä keskustelua? Odottaako ne, että nyt se pappi tuntee mut ja se tulee juttu sille? Niin, varmaan riippuu ihmisestä, haluaako ne olla papinkaan tekemisissä, niin. Mutta joo, kyllä mä, siis varmaan se on niin päin, että tietysti kun on tämän ainutlaatuisia tapauksia elämässä, on ne sitten iloisia tai surullisia, niin tietysti varmaan oletetaan, että pappi muistaa totta kai, että ollaan tavattu näin, mutta kyllä joskus pakko myöntää, että on tutut kasvot, mutta sitten miettii, että missä me ollaan nähty. Että kyllä siinä käy niin, vaikka olisi aina tietysti totta kai ihana, kun muistaisi kaikki, missä ollaan tavattu ja mikä kenenkäkin nimi on. Joo. Mutta niin, odotuksessa. Kysyit odotuksesta. Siis, niin, että siis mä vähän tarkennan sitä siis sillä tavalla, että jos nyt ajatellaan, että sä olet siinä omassa kotona pihapiirissä, vähän siinä vaikka klippaat puskia ja sitten naapuri tulee sieltä, sä oot vapaalla kotona ja naapuri tulee sieltä, vähän arasti lähestyy sinua ja haluaisikin ruveta keskustelemaan uskon asioista, niin onko tämä yleistä? Siis onko tämmöisiä odotuksia ihmisillä, että pappi on niinku aina käytettävissä, tiedätkö? Voi olla. Hirveän vähän ihmiset silleen, mä tiedän, että ihmisillä on tarve löytää Jumala. Jokaisella on tarve löytää yhteys elävää Jumalaa ja sitä etsimistä on valtavasti. Ikävä kyllä se on vähän suuntautunut nykyään tuonne uushenkisyyden puolelle näin, mutta se, siis se on vanha vitsi ja tämä ei edes ole vitsi, että kun seurakuntalainen vaikka soittaa ja sitten sanoo, että mulla on vapaa päivä, niin sitten on sulla hyvin aikaa. Niin juuri, joo, aivan ja totta. Mutta kyllä mä sen semmoinen erottaminen, että mikä on työtä ja mikä on vapaa-aikaa, niin eihän se helppoa ole, koska eihän tästä hommasta silleen ole vapaalla koskaan. Niin. Kyllä mä oon Jumalaan yhteydessä myös vapaa-päivinä. Joo, joo. Että se ei ole silleen, että se Jumala odottaisi mua täällä työpaikalla. Ei odota. Ja sitten, joo, totta. Et sen takia se erottaminen. Mutta siis paras puoli on siinä se, että loman jälkeen töihin tulee ei tunnu missään. Sehän on mahtavaa. Koska se ero niin kuin työn ja vapaa-ajan välillä on niin kovin toisenlainen tässä kuin jossain, mitä on aikaisemmin tehnyt, niin siinä on hyväkin puolet. Mutta tietysti joskus ajattelisi, että joskus tietysti voisi olla semmoista vapaatakin, että ehkä jotenkin, että sais olla omissa oloissaan. Niin. Että totta kai työasiat pyörii mielessä aina, koska niitä on vaikea erottaa työtä ja vapaata. Että se on joskus tietysti tuntuu, että mutta voisiko se nähdä niin, että silloin kun on vapaalla, niin hoitaa sitä omaa uskoansa. Ja sitten kun on sitä virkaa hoitamassa ja työtä tekemässä, niin silloin tavallaan siinä on hoitamassa myös niitä muita, niitä ihmisiä, jotka on vastaanottamassa sitä toimitusta tai opetusta tai mikä tilanne milloinkin on. Mutta siis parastahan tässä on se, että jos mä teen töitä, niin totta kai mä samalla se on aina itselle. Totta kai on. Jos ei se ruoki mua itseä, niin ei siinä ole mitään järkeä. Ei se ruoki myöskään muita. Niin. Joo, näin se on, kyllä. Et kyllä siinä on itse aina myös saamassa. Joo, ja kyllä. Se on tämän työn suola, että niin. Et siitä voi lähteä itse niin kuin valtavan paljon virkeämpänä pois jostain. Kun on hyvä hengellinen tilaisuus, niin sieltä lähtee itse virkeänä pois. Aamen, olen toivottavasti samaa mieltä. Toivottavasti myös seurakuntalaiset kokee niin, samalla lailla. Että, joo, kyllä. Hyvä. Kun sä hehkutat nyt kovasti tätä papin virkaa tässä, kuinka se on antoisaa ja antavaa ja ihanaa, mutta niin mä väittäisin, että jokaisella työntekijällä papeillakin on jonkinlaisia kipupisteitä siinä oman viran hoitamisessa, johon voi törmätä, kun ihmisten kanssa on tekemisissä, niin
onko sulla jotain kipupisteitä? No onhan se tietysti monasti on onko se riittämättömyyden tunne, tai semmoinen tunne, että pitäisi lähteä tehdä Jumalan palvelusta, mutta mitä mä sanon, mulla ei mitään sanottavaa. Mulla on se kamala tunne. Saarna pitäisi kirjoittaa ja näin, mutta niin kuin mä sanoin, niin mä kiitän aina sitä, että kiitos Jeesus, että sä oot voidellut mut tähän tehtävään, kiitos, että sä oot siunannut mut kaikilla lahjoilla ja voi luottaa siihen, että vaikka itsestä tuntuisi siltä, että homma ei toimi, niin mä luotan siihen, että et se ei ole niin kuin, se pointti ei ole mun sanoissa. Totta kai mä toivon, että mun sanat olisi yhdenmukaiset sen viestin kanssa, mutta se, että joskus voi epäonnistua ja silti Jumala toimii, koska kyse on aina Jumalan voimasta, ei siitä, että onko mulla nyt vahva olo tai heikko olo, että lähteekö hyvää juttua vai tuntuuko, että ei ole mitään irrota, niin silti Jumala voi toimia. Siis ehdottomasti Jumala voi toimia. Ja se on semmoinen lohdutus, että me ollaan sitten pohdittu, että yleensä siis häpeällä selviää. Se on semmoinen, että sen kun hyväksyy, niin silloin yleensä selviää näistä tehtävistä. Joo, mutta on totta kai semmoisia hetkiä, että kipupisteitä. No ehkä niin. Mä mietin jotakin, siis kurjaa esimerkkiä sellaista, vaikka että ihminen luopuu Jumalasta. Ja sitten on täysin, niin kuin tuntuu itse asiassa täysin voimattomaksi siinä hetkessä, että mitä mä voin tehdä, että näin ei kävisi. Näin ei kävisi. Ja sitten täytyy taas muistuttaa, että käydään tämä taistelu hengen maailmassa ja silloin meidän taisteluasena on rukous. Nimenomaan. Ja toisen siunaaminen. Mutta ne on vaikeat, semmoisia raskaita hetkiä. Joo. No sitten päinvastoin varmaan on niitä sellaisia onnistumisen ja valtavan onnistumisen kokemuksia. Puhutaan tämmöisistä kuningashetkistä. Oletko sä kokenut niitä? Ja jos oot, niin millaisia? Varas on vielä edessäpäin. Näin mä uskon. Mutta semmoisia yksittäisiä hetkiä. Tietysti ihminen sanoo, että mä haluan tulla uskoon. Ja sitten saadaan rukoilla syntisen rukous ja näin. Joo. Se on, mun mielestä se on se koko työn tarkoitus, että se mitä täällä ympärillä on nämä rakenteet, niin ne on vaan, joiden pitäisi tukea ja johdattaa kohti sitä hetkeä, että saisi johdattaa ihmisiä Jumalan tuntemiseen ja pelastukseen. Ja ne on ehdottomasti semmoisia. Mitä sanaa se käy? Kuningashetkiä. Kuningashetkiä, joo. Sulla on selkeästi tämmöinen niin kuin julistava, vähän niin kuin tämmöinen evankelistamainen tapa tehdä tätä työtä. Varmaan ehkä kaikkein eniten meidän kirkon tai meidän seurakunnan papeista. Ja sä oot meillä nyt tämmöinen uusi ja tuore kasvo. Mites kauan sä oot ollut meillä täällä töissä? Koska sä tulit? Vuoden 20 tammikuun 7. päivä. Kyllä, no niin. Siitä voi laskea. Että semmoinen reippas puolitoista vuotta on mennyt aikaa. Ja sulla ei ihan hirmuisen pitkä kokemus pappina olemisesta ole. Ja sähän oot ammatinvaihtaja myös, niin kuin aika moni tässä maailmassa on. Mutta kerro hei se, että mikä sut sai niin kuin lähteen opiskelemaan teologiaa ja ryhtymään papiksi? Et miksi vaihdoit ammattia? Kyllä se oli, varmaan se lähti tuosta 10 vuotta ja 9 kuukautta sitten tulin uskoon ja elämä muuttui sitten sitä myöten ja tietysti ajatuksetkin rupesivat muuttumaan vähän. Mä olin silloin hitsaajana ja sitten miettii, että miten sitten loppuelämän, että jotenkin ajattelin, että ehkä niissä hommissa ei jaksa eläkkeelle asti. Ja kyllä se sieltä sitten, niin se ei ollut mikään salamankirkka taivaalta, että se lähti ehkä avoimen yliopiston kautta ensin. Joo. Suoritin siellä ja sitten ilmoittauduin Joensuun, mä hain Joensuun yliopistoon ja pääsin sinne sitten 2013 syksyllä.
aloitin. Ja joo. Siis kyse ei ole, tietysti aika tavallista on kysyä, että onko sulla kutsumus tänne. Se oli aika yleisesti kysyttiin, että mitä sä oot lähtenyt, onko sulla kutsumus. Ja, totta kai sulla on kutsumus. Ja no mä sitä mietin, että on nyt siis evankelioinut ihmisiä ilman pappisvirkaa. Sitä aloin silloin tekemään aika lailla heti uskoon tulon jälkeen, että on paljon evankelioinut ihmisiä. Että se ei sinänsä liity tähän virkaan. Että viran myötä sai tietysti valtavat resurssit tehdä tätä ja kohdata ihmisiä näin. Mutta mä jotenkin aina oli jotenkin vähän ehkä semmoinen olo, että lähden nyt sitten jotenkin rintaa paukuttaa, että valtava kutsumus. Että mä oon kyllä sen aina ajatellut näin, että mä menen sinne, minne Jumala vie ja teen sitä, mitä annetaan tehtäväksi. Ja tähän asti se on ollut nyt 4,5 vuotta, mitä mä oon ollut. No 5 vuotta tulee pian täyteen. Niin sen aikaa on saanut tehdä tätä. Jumalalle kiitos, että on saanut tehdä. Aivan totta. Ja kyllä mä nyt silleen ajattelin, että mulla siis kutsumus varmaan on tähän, mutta sillä on yksi Jumalan armo, että tässä on niin. Nämä oli hyvät sanat tähän loppuun. Kiitos, että Jumala on johdattanut sinut meille tänne töihin. Sä oot suuri rikkaus meidän seurakunnalle. Toivottavasti viihdyitte meidän seurassamme ja kiitos Ari tästä hyvin mielenkiintoisesta keskusteluhetkestä. Meidän podcast-sarja jatkuu, mutta nyt me toivotamme teille paljon taivaan Isän siunausta ja kuulemiin. Joo, kiitoksia myös minun puolestani ja sain olla täällä ja siunausta kaikille kuuntelijoille.